nimeni on Nikolön, toimin Koheve-hankkeen projektipäällikkönä ja edustan Tampereen yliopistollista sairaalaa. Hankkeen lähtökohtana on ollut uudistaa kaupunkien roolia, kuinka ne pystyy toimimaan innovatiivisten palvelujen mahdollistajana yhdessä yritysten kanssa ja kuinka sitä yritysten yhteistyötä kaupunkien sote-ammattilaisten kanssa voidaan parantaa. Me haemme ihan ruohonjuuritasolta sote-ammattilaisten tarpeet ja nimenomaan etsimme pullonkauloja. Toisessa vaiheessa keskitytään yhteiskehittämiseen yritysten kanssa ja ollaan haluttu, että se kynnys yritysyhteistyölle niin sote-ammattilaisten kuin yritysten näkökulmasta olisi mahdollisimman matala. Hyvänä esimerkkinä on, että me ollaan parhaimmillaan saatu tästä sote-ammattilaisen tarpeesta yritysratkaisuihin niin kuukaudessa melkeinpä jo kokeilu käyntiin. Viimeinen ja kolmas osa toimintamallia liittyy itse kokeiluun. Isossa roolissa tässä toimintamallissa on vaikuttavuuden arviointi. Ja vaikuttavuuden arviointi on tehty sillä, että se lähtee ihan sieltä tarpeen keräyksestä kokeilun päättymiseen asti. Varsinkin hankkeen loppupuolella ollaan huomattu, että kun 4 kaupunkia tekee asioita samalla tavalla, mittaa asioita samalla tavalla, kuinka hyvin sitä tietoa voidaan siirtää, skaalata yritysratkaisuja tai myöskin oppia toisilta. Olen Kari Beckman, toimitusjohtajana täällä Venete Oy:ssä. Palvelu on hyvin yksinkertainen potilaan näkökulmasta, eli potilas aamulla herää, sen jälkeen käy itse asiassa vaalla. Ja hän ei tarvitse käynnistää mitään applikaatiota tai muuta, että hän vaan käy vaalla, astuu sen päälle, astuu pois. Mittaustulos siirtyy meille sitten suoraan meidän palvelimelle, jossa me analysoidaan nämä tulokset ja välitetään sitten tarjottavat tiedot hoitohenkilökunnalle. Siinä on tarkoitus itse asiassa muuttaa nykyistä toimintamallia, missä sydämen vajaatoimintapotilaat, jotka on kotona hyvin pitkälle ilman mitään seurantaa, niin saadaan tämmöiseen päivittäisen seurannan piiriin ja sitä kautta edesautettua heidän hyvinvointia sitten säätämällä heidän lääkitystä niin, että se vastaa sitä kulloistakin tilannetta. Palvelu on ollut käytössä koko tämän vuoden ja nyt meillä on ollut sitten ilo saada tietää, että tätä palvelua jatketaan ensi vuonna ja laajennetaan myöskin sitten 34 asiakkaasta nyt sitten 120 asiakkaaseen. Ja samalla tuodaan nyt sitten muuta tietoa tähän rinnalle, eli asiakkaista lähdetään keräämään sitten verenpainetietoa ja erikoisuutena myöskin se, että on paljon ikääntyneitä, jotka ei pysty seisomaan paikallaan vaan päällä. Ja heille nyt sitten tarjotaan sellaista mahdollisuutta, että lähdetään unitiedon kautta katsomaan, että miten he nukkuvat ja sen avulla sitten ehkä päättelemään myöskin sitä tarvetta sitten tälle hoidon muuttamiselle. Me nähdään, että tämän tyyppistä palvelua ei ole Suomessa käytössä muualla ja kuitenkin meillä on sydämen vajaatoimintapotilaita maassa kaikkialla ja myöskin ulkomailla. Ja tämä antaa hyvän pohjan meille siihen, että me voidaan myöskin laajentaa tätä palvelua sitten helposti kattamaan myöskin muiden tarpeita. Olen Toini Harra ja HIPPA-hankkeessa toiminut projektipäällikkönä. Olen Metropolia-ammattikorkeakoulusta. Me halutaan, että palveluasuminen olisi parempaa ja että siellä asuvat ihmiset ja siellä työskentelevät ihmiset voisivat toimia mielekkäällä tavalla. Meillä on ollut yhteiskehittelyjä kaikilla 3 paikkakunnalla. Yhteiskehittelyyn on kutsuttu mukaan yritys, jolla on joku kehitettävä tuote tai palvelu. Ja sen mukaan, minkälaisesta tuotteesta tai palvelusta on kysymys, on koottu asiantuntijoita ja käyttäjiä ja heidän kanssaan on sitten yhdessä kehitetty sitä yrityksen tuotetta eteenpäin. Sitten me ollaan testattu tuotteita ja se on tarkoittanut sitä, että me ollaan voitu tehdä sitä testausta, tuotteen ihan toimivuuden ja käytettävyyden testausta, joko ammattikorkeakoulun tiloissa taikka sitten on viety ihan näihin autenttisiin ympäristöihin. Ja esimerkiksi Helsingissä se on ollut Myllypuron seniorikeskus. Ja siellä seniorikeskuksessa on esimerkiksi testattu Hublet, tämmöistä pientä tablettitietokonetta, joka on yhteiskäytössä siellä osastolla. Ja tämä on tuottanut paljon siellä iloa sekä näille ikäihmisille, ketä asuu siellä, että myöskin sitten hoitohenkilökunnalle, jotka on nähneet niin kuin uutta eloa ikäihmisissä ja asukkaissa. Ja kolmantena meillä on ollut kaupallistamisen ja markkinoinnin palvelut. Me haetaan esimerkiksi Tuttunettiin nyt uusia partnereita mukaan niin, että me pystyttäisiin rakentamaan Suomessa tuotteiden ja palveluiden kehittäjäverkosto, jota kautta yritykset vois jatkossakin hakea näitä palveluja.